Satasarja B-finalistit eivät jännittävää kenttää. Onko teistä nousee sitten A-finaali? Seuraavalla meillä on vuorossa nuorikoiden B-finaali ja siinä tanssii 8 paria. Parit ovat seuraavat. 73 Seppänen Kari ja Hanna, 68 Reunavuoren Jukka, Järvinen Minna, 77 Myllyllä Juha-Matti, Uusila Tiina, 66 Syrjälä Olli, Jukka Hanna-Leena, 72 Luovinen Timo, Alalo Sanna, 74 Alapitava Ilja, Pyykkö Maria, 60 Väljäs Ilmari ja Minna, 76 Kojola Viipa ja Kivimäki Minna. Kahdeksan paria ja nyt huikeat aplodit heille. Nuorikoiden B-finaali on valmiina. Thank you.
lasken niittyyn lankeaa, voi nähdä sitä en. Yö saapuu hiipien, et yhtään tähteä ei näy, on vain niin pimeää. Kun oksat välähtää, ja usvaa peittyy kantamaa soivan mainin. Vaan aamun tulon aamistaa voi jostain kuitenkin. Ei joku yössä vaikuttaa, ku jatkaa kulkuaa. Ois tuntemattomaan. Yön hetkin hiljaisin, sua vien rakkain. Ja tiedän sittenkin, oot kallisarvoisin, me kaiken jaamme ja unelmaamme, voin elää täysin sydämin. Yön hetkin hiljaisin, sua mietin rakkahin, ja tiedän sittenkin, oot kallisarvoisin, näin yöni vietin. Sua rakkain mielin, näin taas yön hetkin hiljaisin. Vai kuuluu laulu sydämeen, tää sävel aivan uus, se lohtää hiljaisuus. Se avaruuteen soimaan jää, on tunnettomen, niin ylivertainen. Ja usvaa peittyy rantamaan soimaan maininkin, vaan aamun tuon aavistaa voin jostain kuitenkin. Ei liiku yössä vanhukaan, kuu jatkaa kulkuaan, ois tuntemattomaan. Yön hetkin hiljaisin, sua mietin rakkahin, ja tiedän sittenkin, oot kallisarvoisin. Me kaiken jaamme ja unelmaamme, voin elää täysin sydämin. Yön hetkin hiljaisin, sua mietin rakkahin, ja tiedän sittenkin, oot kallisarvoisin. Näin yöni vietin, sua rakkain mietin, näin taas yön hetkin hiljaisin. Sillä nopeilla sypillä ja painuvat seuraavat. 105 Mäkinen Pentti, Korva Anna-Liisa.